Haitsutesti. Näin on. Haitsutesti. Mainlin haitsutesti. Aika monta haitsua. Monta meitä oli? Oh. No ootas nyt kun lasketaan tästä. 2, 4, 6, 8. Joo. Siinä oli haitsu kerrakseen. Sä pääsit näitä vähän koputtelemaan. Niin, osahan näistä oli mun ja osa oli sun. Niin oli. Tässä oli tämmönen vertailukohta myöskin, kun meillä oli samanlaiset. Mulla oli vähän tuoreempi ja sulla on, miten vanha toi jo? Tää on varmaan, olisiko tää 2006 ehkä. Okei, tämän verran on ero uuden ja vanhan välillä. Kyllä ja, niinku, heti huomaa, että tässä on paljon isompaa vasaraa käytetty tässä. Joo. Mulla on paljon pienemmät niin on. Vasarajäljet. Kyllä. Onko sulla nyt ala- vai yläpelti siinä? Tää on yläpelti. Okei. Ja mulla on tossa yläpelti. No niin, no sulla on aika sama. Nyt on sulla tää on alapelti. Niin vähän verrataan sitä. No joo, kyllä se on ihan. Oh. Huomaatko, kun mulla on ruvennut muuttua vihreämmäksi toi? Mut se on siis se hapettumisprosessi. Joo, joo. Niin sehän ei huononna soundia. Ei, päinvastoin. Asettuu. Aivan, aivan. Mutta me soitettiin molempia. Hei, vielä huomio. Niin. Näissä on kummassakin sorvattu alapuoli. Niin kuin sielläkin varmaan. Joo, on. Mutta siis vaikka nämä on dry-sarja, niin näissä on kaikissa aina tämä sorvattu alapuoli. Se tulee vähän se yläpäätä. Kyllä. Oli näissä niinku eroa. Mun mielestä aika paljon eroa, ollakseen niinku sama symbaali. Niin, niin. Mitäköhän näillä on ikäeroa ehkä? No, niin. Mä luulen, että tämä valmistus on varmaan ollut ehkä viime vuonna, 2022. Niin just, että kuitenkin sillä yli 10 vuotta. Kyllä se huomaa. Kyllä se huomaa. Joo. Mulla oli, sä punnitsit, niin eikö mulla ollut... 30 grammaa oli alapelti painavempi, mutta yläpelti oli ihan inasen kevyempi. Niin just, aivan. Et ei niissä nyt isoja painoeroja ole, että niillä on varmaan aika lailla punnittu ne limput, kun mistä ne lähtee tekemään. Niin on, joo, kyllä varmasti. Sen mä huomasin, että sulla oli niinku enemmän yläpäätä sellaista niinku räiskyvää yläpäätä. Mm. Olisikohan, johtuskohan ehkä siitä, että se ei ole metalli asettunut vielä. Niin. Mutta mulla oli niinku selkeästi jo vähän sellainen kulahtaneemman kuuloinen, sellainen ehkä hyvällä tavalla. Että se oli vähän enemmän kasassa. Mutta se saattaa olla myöskin tuo painoero, mikä tekee. Niin. Vaikea sanoa nyt. Niin, onko 30 grammaa kuitenkin? Se ei kuulosta noin äkkiä niin kuin kovin suurelta erolta. Sitten, ei. Että sitä niin kuin kädessä oikein pysty huomaamaan. Niin. Että... niin. En tiedä. Vaikea sanoa. Nämä on vähän tämmöisiä... Niin on. Näitä voi arvostella, mutta totuuksiahan on vain ihmisen kuuntelussa ja korvassa. Niin. Se, mikä susta kuulostaa... hyvälle, niin se on just se oikee. Saanko tähän laittaa semmoisen huonoa anekdootin? Sano. Se on makuasia, sano koira kuin muniaan oli. Eikö musti vaan no, koira. Okay. Niin. No joo, vaihdetaanko sinun valit? Vaihdetaan. No, seuraava, niin. Seuraava laji. Mäpäs heitän tämän tähän. Heitä, ja ota meillä... Joo, mä sanopas, no. Mikäs meillä oli seuraavana tässä? Oliko jatsi. Ja nämä oli nyt sun pellit, nämä jatsit. Nämä on mun pellit. Ota sä toi. Mä otan sen. Joo, tässäkin on muuten hauska. Tähän muistuttaa hyvinkin paljon tuota äskeistä. Joo, tää niin kuin taunalta ja tuota niin. Ja, mutta sitten taas tämä puolihan on ihan erinäköinen tältä puolelta. Sitä ei ole sorvattu. Ei ole. Mm. Elikkä se on tuommoinen. Tämä on ihan perustaa sitten. Joo. Joo. Elikkä siis nämä on... mielenkiintoinen yhdistelmä tämä. Byzance Yacht Thin Hi-Hat. 14 tuumaa. Kyllä. Ja näistä sillai molemmat tykättiin. Niin. Nämä on kyllä hyviä symbaaleita. Mä tykkään jotenkin tästä Byzancen jatsisarjasta muutenkin. Mä tuossa vaihdoin tuon sun raidinkin tuohon, mitä mä en tietysti soittanut kertaakaan. Mutta siis, koska sulla sattuu olemaan toi 22 tuumainen, onko toi Medium Thin Raidi jatsisarja, joka mullakin on käytössä. Joo. Mulla on tätä koko setti itse asiassa. 14 tuumaiset haitsut, 18 tuumainen grässi, 20 tuumainen grässi. 22 tuumainen raidi. Just. Ja sit mulla on vielä se China raidi. Joo. Ne on kyllä tosi hyviä. Nämä on tosi hyviä. Joo. Tai siis no koko sarja. Tämä on minun mielipiteeni, niin, mutta ainakin sitähän me nyt haetaankin. Omaan korvaan, niin nämä on tosi niinku sellainen tykkään, että nämä on keskenään eri symbaalit siinä sarjassa hyvässä balanssissa. Ja sitten nämä on tosi sillain monipuolisia, että näistä saa hyvin paljon sävyjä irti, erilaisia sävyjä.
Mutta nämä on myöskin aika hiljaiset. Niin kuin varmaan tuossa, kun kuuntelet, että jos kannattaa kuunnella siis kuulokkeet päässä, niin selkeästi huomaa, että esimerkiksi noihin Raihatseihin verrattuna, niin nämä oli paljon hiljaisemmat. Joo. Mutta tasapainoiset. Kyllä, joo. Nämä on mulla kanssa yksi sellainen, aina sellainen varma valinta, jos haluaa, että me jotakin äänittää vaikka tai nykyään harvakseltaan keikalla, mutta joskus kun käy keikalla, kyllä, niin saattaisin aina nappaa tämmöisen mukaan. Joo. Itse asiassa mulla on semmoinen kokemus näistä vielä, että mä siis otin nyt tuohon Poets of the Fallin, mä otin koko setin näitä. Joo. Niin varsinkin sitten haitsuhommissa, niin jostain syystä tulee soitettua, ehkä se on se tuntuma. Vähän hiljempaa haitsua, mutta myöskin siinä on se hyvä puoli, että sit kun kuuntelee jälkikäteen niitä keikka-äänityksiä, niin esimerkiksi overheadista ei tule pelkkää haitsua koko ajan. Kun siellä on tosi paljon, siis soitetaan avonaista haitsua, niin se ei ole semmoista suhinaa koko ajan, vaan nämä on sen verran ehkä hiljaisemmat, että sieltä tulee muutakin overheadista kuin haitsua, mikä on tietysti ihan suotavaa. Kyllä. Nämä on mukavat. Nämä saa meiltä hyvää arvosanaa. En mä tiedä, annetaanko me näille jotain korvauksia. Ei mitään arvosanaa. Sanotaan vaan, että tosi hyvä. Kuten sanottu, se on makuasia. Niin on. Niin. Siis mun mielestä tästä meidän ryhmästä niin nämä oli niin kuin sillain parhaimmistoa. Joo. Ei tässä oikeastaan sanotaan sen verran, että ei näissä ole oikeastaan yhtään huonoa. Ei ollutkaan. Kaikki on tosi hyviä, mutta makuasioita. Niin. Tämä juuri. Vaihdetaanko? Vaihdetaan. No niin. Seuraava. Sitten meillä oli toi Sandy. Sandy, joo. Eli Benny Greppin signature-sarja. Benny Greppiä, joo. Napataan. Näitä on niin paljon täällä. Tuossahan Benny Greppissä, tai koko toi Sand-hommahan on siis nimensä mukaisesti hiekkapuhallettu. Niin kuin näkyykin. Ja sulla on yläpelti siinä. Mulla on yläpelti. Ja mulla on alapelti, joka on aika jännä, koska yläpelti ei ole niinku taas sit sorvattu. Se on vaan vedetty tuota hiekkapuhalluksella ja alapelti on sorvattu ja sen jälkeen vedetty hiekkapuhalluksella. Aivan. Ja tästä näkee, tämä on vanha pelti jo sillä lailla, että on ollut varmaan, mä oon käytetty näitä joskus haalinnut itselleni. Ja tuota niin, näkee, että täällä on tämmöistä pientä. Juu, muuttuu vihreäksi. Niin, pikkuhiljaa. Eikö se on sorvattu alapuolelta? Oh. Joo. Eli ylhäältä jätetty sorvaamatta. Joo. Tämä on vedetty kummaltakin puolelta. Just. Tästä voisi sanoa, että tämä on, no joo. Tämä oli, taisin mainita, kun kuunneltiin näitä, että tämä äänittyi paremmin kuin miltä se kuulosti tuossa korvaan. Kyllä. Se on muuten jännä homma, miten se mikki poimii eri lailla tämän niin kuin, soundin sitten. Joo. Aika lailla eri lailla. Joo, että sit niinku se mikä kuulostaa livenä hyvältä ja mahtavalta ja ihanalta, niin se voi olla, että se mikki ei poimi sitä samalla tavalla kuin se ihmiskorva. Se on just näin. Ja sitten eri mikki kuulostaa erilaiselta ja niin, eri soittaja kuulostaa samoilla mikeillä ja samoilla symbaaleilla erilaisilta. Muuttujia on aika paljon, mutta siis nämä oli niinku yllättävän monipuoliset kuitenkin sitten. Joo. Ja tästä koko sarjasta mulla on myöskin 18 Crash, joka on tosi kiva. Joo. Ja 22 Raidi, jossa on ollut 3 niittiä, josta on enää yksi jäljellä ja se ei enempää kyllä niittejä tarvi. Joo. Mulla on itse asiassa myös se niitti Raidi 22. Joo. Ja mulla on hävinnyt kaikki niitit. Se ei välttämättä tarvitse niittejä, mutta se yksi kyllä on ihan kiva siinä. On se, kyllä mä niinku mun sanotaan, että sen symbolin käyttö väheni tosi paljon, kun ne niitin lähti siitä. Joo. Niin ehkä vähän kuivattaa sitä. Joo. Se jää sihisemään, mutta sitten se niinku iskuäänen jälkeinen se suhina niin kuivuttuu vähän se siitä. Sitten taas mä oon kokeillut 20 raidia ja se on ihan erilainen. Joo. Siinä ei ollut niitä reikiäkään. Että se on varmaan niin paljon paksumpia. Miksi me puhutaan raideista, kun tämä on haitamista? En mä tiedä. Vaihdetaan takaisin pääaiheeseen. No niin. Mutta joo. Tämä oli... Leikataan toi pois. Niin. Eikä sitä tarvitse. No ei leikata. Ei. Tykkäsin hyvin paljon. Tykkäsin myöskin. Siis oli... nimenomaan se mikki poimi tästä. Joo. Mä näkin oli niinku parhaimmistoa. Kyllä. Ehdottomasti. Ja yllättävän muuten tasapaksut. Siis niinku että ei ole eroa ihan älyttömän paljon niinku paksuudella. Niin, joo.
No. Verrattuna esimerkiksi moneen muuhun. No niin. Mikäs sitten? Sitten meillä oli Equilibriumi. Ai niin. Tää oli nyt sit haastavin näistä. Niin, se oli se rumpali, jonka sukunimi kuulostaa rumpufilliltä. Elikkä Matgatska. Joo. Gatska. Kyllä. No niin, täällä on reijät, aattele kuulkaa. Tää on semmoinen kanssa, eikö joskus Chilzianilla ollut joku haitsu, jossa oli? Tää on, taitaa olla vieläkin valmis. Quick beat. Joo, quick beat. Joo. Siinä on joku idea siinä reijässä. Mutta quick beatissa on myöskin, siinä ei ole kupua siinä. Ai niin onkin, se on flat. Ihan flat. Joo, ja sitten siinä on noin reijät. Mutta muistaakseni quick beatissä oli se idea, että se pääsee se ilma karkaamaan, niin sinne ei tule sitä lukkoa. Joo. Ja sitten se lyhentää sitä soundia. No, tuntuko toi soittaessa jalalla yhtään erilaiselta? Oliko mä soitin käsillä. Kun sä välillä kokeilit jalalla, että joo, olisiko joo, siinä joo. ollut sitä ilmanpaineen tuntua vähemmän? Tai no eipä kyllä sillain niin kuin merkittävästi. Enemmän se kuulosti siltä, että se kuivatti sitä niin kuin ihan yläkertaa aika paljon. Sitten sieltä korostui sen takia semmoinen niin kuin alamidle, semmoinen honkki, kun sitä soitti avonaisen. Mutta tässäkin oli jännä, kun sä soitit, niin. Niin, vähän ehkä, niin kuin, että ei toi ehkä ihan ole semmoinen. Että mullakin tämä on jäänyt vähän niin kuin tuonne hyllyyn, että mä kauheasti tätä nyt sen jälkeen käyttänyt, kun niin. Sain tästä pölyt ensin putsattua pois. niin sä oot laittanut ne pölyttyä takaisin. Takaisin on pölyttymässä nyt. Toikin puoli on niin. lähettämättä muuten tässä. Tämä on sorvaamaton ja se on sillä osittain. Kyllä, mutta se on vedetty myöskin tuommoisella niinku todella pienellä sorviterällä. Joo. Se on ihan tuommoista kynänkärkeä. Niin, livenä kun tätä kuuli tuossa, niin ei, se oli näistä ehkä niinku mun mielestä huonoin suoritus, niin. se soundi, mikä näistä tuli. Mutta sitten taas kun äänitettiin, niin siellä se jotenkin korjautui. Mikki taas poimi eri tavalla asioita sieltä. Kyllä. Että tämä ei missään tapauksessa ole huono. Ei ollenkaan. Niin kuin tämä sanottiin, on tosi niin... kuiva mun mielestä. Kyllä. Ja varmasti tällekin on oma suosikki. Ja kyllä mä niinku ehkä joku paikka tällä varmasti olisi jossain sessiossa niin. voisi olla. Niinku, ja sitten kun ajattelee, sit, että millaista musaa esimerkiksi se soittaa, se, eikö se ole siinä Animal as Leaderissä? Joo, jotain kauheita proge-jatsia se on. Proge-rockia. Ai niinkö se? Okay. Niin esimerkiksi just toi, että kun se oli vähän kuivempi toi avonainen soundi, niin se ei välttämättä, ehkä se just se, kun se meni sinne alamidle puolelle, niin se ei ole ehkä niiden riffikitaroiden tiellä sit niin paljon toi soundi. Nyt ollaan muuten just siinä asiassa, mikä meiltä koko ajan unohtunut, että kuinka paljon tämä esimerkiksi nämä pelit, mitä me ollaan tässä nyt käsitelty, niin. Onko ne esimerkiksi just jonkun tietyn taajuuden omaavia niin. sillä tavalla, että ne olisi aina jossain kaikki, kaistalla? Kaikki symbaalithan lähtökohtaisesti häiritsee musiikkia. Okei. Päteekö tähän tämä legendaarinen kummelisketsi? No sekin. Käytä suteja, älä häiritse musiikkia. Kyllä. Kyllä. Ei, niin. Mutta jos ihan vakavia ollaan, niin näille kaikille on kyllä oma paikkansa näille symbaaleille. Joo, kyllä. Et selkeästi tämä niinku, suunnittelijansa filosofia sen takana on ollut varmaan jokin tämmöinen haettu niinku siihen hänen musiikkityylinsä sopivaa soundia. Joo, just näin. Oliko muuten niin, puhutaan sen verran vielä raideista, niin oliko tästä samasta sarjasta nyt julkistettu kenties raidi myöskin tällä kartskalla? En muista ulkoa. Okei. Mä oon jossain nähnyt jonkun. Se oli vähän samannäköisesti tehty tämä layoutti kuin mitä tässä yläpelissä. Joo, saattaa olla. Siinä on. En tiedä, onko sitä vielä julkistettu, jotain kuvia on nähnyt jossain. Seuraava potilas Saarinen. Mitä sitten oli? Sitten meillä oli täältä otetaan tää mun suosikki. Ai niin joo, oli nää... Sun inhokki ja mun suosikki. No ei nää nyt inhokki ollut, mutta sanotaan näin, että... Se on yläpelti. Joo, tää on yläpelti. Eli siis Byzantine Foundry Reserve. Niin yes. Mulla on semmonen niinku erikoissuhde, että mä en ole vielä löytänyt näistä niinku tavallaan sitä sellaista niinku punaista lankaa. Että nämä on niinku itsenäisinä symbaaleina ihan älyttömän hyvän kuulosia.
Mutta sitten jotenkin mä yhdistän, niinku, se on varmaan markkinoinnista johtuva, mä yhdistän niinku tämän sarjan semmoiseen niinku käsityöartisaanihommaan, mikä yleensä sitten taas johtaa sitten siihen, että näitä käytetään vaikka niinku jatsissa ja tollaisessa. Niin oikeastaan kaikki, mitä mä oon paria crashia ja paria raidia ja sitten paria haitsua kokeillut, niin nämä on aika kova äänisiä, ollakseen niinku jatsisymbaalit. Mm. Mutta sitten taas, sitä ei välttämättä haettukaan tässä, että nämä olisikaan jatsi. Nämä on ehkä vaan mun omia mielikuvia, että tavallaan se semmoinen käsityö ja tämmöinen turkkilainen, niin olisikin sitten jats. Niin. Että tota, nämä on ehkä sitten, ehkä nämä on sitten enemmän monikäyttösymbaalit. Joo, mä oon vähän kanssa taivunut tolle kannalle, että tota, niin kuin näissä varmaan on niin kuin tota, mitä kuunneltiin, niin tästä tuli mun mielestä selkeä ero kuitenkin näiden niin kuin tavalla. Tässä oli semmoista läskiä aika kivasti. Joo, kyllä. Ja itse ainakin dikkaan heti, kun siellä on semmoista niin tukevuutta tavallaan siellä soinnissa. Niin tota, hemmetin tykkää. Musikaalisethan joo, nämä on. Näissä on niin kuin tosi hyvä balanssi kaikkeen. Ja sitten onhan tämä niin kuin tietysti laadullisesti varmaan sillain aika kohillaan, ettei tarvitse miettiä. Nämä on kuitenkin aika hintavat symbaalit. Joo, onhan nämä varmaan sieltä niin kuin yläpäästä niin. Mailin tuotteista, niin. Mitä on. Että. Niin, ei varmaan tarvitse miettiä, että tulee ostettua jotain Ö-laatua. Vaan niin, ehkä siinä on haettu sitten vähän semmoista kompromissia, voisiko olla näin. Niin. Että ei olekaan yritetty tavoitella jotain tiettyä suuntaa, niin. Vaan semmoista. Ehkä sitten taas, ehkä se pitäisi ajatella niin päin, että ei nämä olekaan kopioita mistä, että näissä on yritetty rohkeasti niin. Hakea niin kuin ihan uutta saunia. Just, aivan. Ja siinähän nämä on onnistunut. Mm. Ja näiden aika ei ehkä vielä ole kypsä sulle, että se voi olla, että se tulee. Se on totta, eikä välttämättä itse asiassa nämä symbaalitkaan ole vielä ihan valmiita. Niin, koska siis symbaalit nyt tulee, no tämä on tietysti rumpukanava, niin voi nörtteillä, niin, mutta siis kannattaa tsekata semmoinen kaveri kuin Timothy Roberts. Silloin se tekee omalla nimellä symbaaleja ja sitten tota, sillä on tosi hyviä pätkiä siitä, että miten symbaali tehdään ja mitkä asiat vaikuttaa milläkin tavalla soundiin. Mutta sitten sillä on ihan mahtava pätkä, missä se niinku, vanhoja Childianin K-symbaaleita eri aikakausilta käy läpi. Ja sitten se analysoi, että miksi ne kuulostaa siltä ja mikä niissä saattaa olla esimerkiksi huonoa ja mikä niissä on hyvä. Niin siinä on aika hyvin se selittää tuon niinku, ikääntymisprosessin, mikä käy kaikilla symbaaleilla. Ja sitten itse asiassa siitä tulee semmoinen, se taitaa sanoakin siinä, että kun se koko ajan se tota, mä muistan nyt, onko se Kupari vai Tina, jompikumpi, niin yrittää erkaantua toisistaan ne materiaalit. Joo. Siis se on kuulemma ihan siis tämmöinen näiden Kuparin ja Tinan, jotka siis tekee tämän B20-seoksen, mistä suurin osa turkkilaisista symbaaleista tehdään. Joo. Niin Kuperi ja Tina ei luontaisesti viihdy keskenään, vaan joku ne, kemiallinen prosessi. Se on kemiallinen prosessi, eli ne erkaantuu ja se sanoikin jossain siinä vaiheessa, että et teoriassa, jos sä jättäisit niinku symbaalin niinku 800 vuodeksi, niin, tai 300 tai miten, kuinka kauan se kestää, niin siinä olisikin yhtäkkiä kasa Kuperia ja kasa Tinaa. Okei. Okay. Että ne erkaantuu niinku koko ajan toisista. Lopulta. Niin. Niin tavallaan sen takia nämä kaikki muuttuu koko ajan. Plus tietysti se soittaminen, niin jännitteet muuttuu näissä, että kun kuitenkin jokainen tämmöinen vasaran isku luo jännitettä siihen symbaaliin. Onko se koskaan tehnyt symbaalille esimerkiksi haitsun peleille sillä tavalla, että sä olisit niitä putsannut jotenkin, vai onko aina antanut sen niin kuin patinoitua tavallaan? Nuorena olen tehnyt sen virheen. Eli tästä voimme vähän päätellä jo niin. Vastauksesta sitä, että tota, niin sitä silloin ei ehkä kannata tehdä. Paiste Symbal Cleaner, kesäpäivä ja tota, saunan kuisti ja tuommoinen tota, autorasseli. siinä on tullut putsattu jotain. Lähtikö logot komeasti? Lähti joo, mutta se oli, piti saada kiiltäväksi, koska kaikilla idoleilla oli silloin kiiltävät symbaalit. Niin. Se oli jossain vaiheessa, se oli vähän niin kuin semmoinen muotijuttu. Se oli muotijuttu, joo. Mä syytän kaikesta Dave Weckley. No joo, mutta siis saahan niitä siis symbaaleita kiilotella.
mun muistikuvani on kyllä sellainen, että sitten kun kiillotteli niitä oikein kunnolla, niin jostain kumman syystä ne rupesi sitten menee rikkikin tosi nopeasti. Aha. Mä en tiedä, olisiko niissä ollut sitten joku kanssa joku kemiallinen reaktio sen, sen Symbal cleanerin. Jos jollain haluaa putsata, niin olisiko se vain jollain ihan hankaamalla jollain kuivalla rätillä tai jollain märällä rätillä, ettei käytä mitään tavallaan puhdistusainetta. Että varmaan, joku, varmaan semmoinen autorasse, eli siis sitten semmoista niin, valkoista, mitä, millä niin kuin sitten toi vahat niin kuin otetaan pois. Niin semmoisella. Joo, mutta ei mitään nesteitä väliin. En mä ehkä. Se on kuitenkin hiomista sitä tosi nopeasti. Rupeaa lähteä materiaalista välistä. Eli ottakaa tästä vinkkejä vaan ihan rohkeasti, että niin, siis jos saa. Tekee mieli puhdistaa, niin, niin aina varovasti ainakin aloittaa. Niin, se, että puhdistakaa pois. Ei se, ei se väärin ole. Ja siis onhan se myöskin ihan esteettinen asia, että mä ymmärrän, että jos on vaikka joku bändi, missä on iso rumpusetti ja hitosti peltejä ja tota, ne on kaikki jotain niin kuin brilliant. Niin just joo. Niin kyllähän se, ne näyttää tosi hyvältä niin, stagella, kun ne on puhtaat. Joo ja niin se ei sormenjälkeä niin, eikä mitään. Just näin. Et ei se, ei se niin kuin väärin ole sekään. No, no mutta. No mutta silloin jos puhutaan esimerkiksi nyt vaikka tämmöisistä, no näissä nyt ei ehkä tukkaa sitä semmoista ilmiöitä, koska nämä ei ole kauhean kirkkaita. Mm. Nämä on muutenkin vähän tehty tolleen niin kuin patina käsittelyllä nämä kaikki symbolit melkein, mitä meillä tässä oli. Niin näissä ehkä sellaista tarvetta edes tuu, mutta tuli vain sivujuonteena. Kyllä. Siis tämähän on niinku ollut itse asiassa nyt taas pieni sivujuonne, mutta siis tämä on ollut semmoinen, mä en tiedä, oletko huomannut, semmoinen trendi tässä ainakin viimeiset 10 vuotta. Ja tavallaan on otettu tuo tuommoinen niinku turkkilainen perussymbaali ja sit siitä on niinku yritetty saada kuivempi koko aika. Niinku just jätetään sorvaamatta jompikumpi puoli tai osittain jätetään sorvaamatta ja sitten on just tämä, että hiekka puhalletaan ja et tota, en tiedä sitten, että aikaisemmin ei kuitenkaan tämmöistä, ehkä silloin yritetty hakea semmoista just semmoista ajanpatinoitumaa, että se soundaisi sitten vähän vanhemmalle, että se olisi jo ehtinyt asettua. Ikään kuin asettunut sitten. Mutta ajattelepa, mitä ne symbolit on sitten vaikka 40 vuoden päästä. Niin. Kun ne on niinku lähtökohtaisesti vähän kuivempia, niin, niin kuinka näkkäriä se on sitten sen jälkeen? Niin, ja siis makuasioitahan on kaikki. Taas puhutaan tästä, että sitä ei tiedä, minkälaiset ilmiöt on muodissa 40 vuoden päästä. Sekin voi se olla hyvin, että se onkin sitten nousee arvoon arvaamattomaan. Niin. Ei voi tietää. Ei voi tietää vielä. Kyllä. Joku hieno mikrofoni keksitään, joka poimii kaikista kuivista symbaaleista kaikki rikkaimmat soundit. Niin, se on ihan mahdollista. Kaikkihan on mahdollista. Mm. Tekoäly tulee ja soittaa symbaaleista puolesta. Se on jo. Niin, se on totta. Se on just näin. Olemassa. Noniin, otetaanko seuraava peli? Ja sitten meillä oli noin. Nämä olikin nyt, näillä on tätä Bysanssaria. Ei ollut Bysanssaria. Mä toin ihan tarkoituksella pari tuommoista niinku vinkkiä, koska siis nämä on pureallot. Nämä on ollut sulla pitkä. Nämä oli silloin heti, kun tämä tuli, niin mä testasin nämä ja totesin vallan mainioksi. Nämä ei ole myöskään hintakategoriassa lähelläkään, esimerkiksi Foundry Reservia. Niin, muistatko mitä, onko nämä yli 300? En muista ulkoa, mutta siis muistan vaan, että on hyvin paljon keskihintaista ja vähän ehkä Näin. Niin ja sitten olisiko ollut jopa niin, että tämä ei ole B20 tämä Seos. Aha. Mä saatan olla väärässä kyllä, mutta okay. Ja nämä on Saksassa valmistettu. Joo, kyllä. Mutta siis näissä on selkeästi kirkkaampi soundi kuin missään noista. Joo. Pieniä mieleyhtymiä tuli, kun sä soitit näitä. Mm. Mun mielestä niin kuin jotenkin ehkä sinne paisteeseen tuli jotakin yhtäläisyyttä. Kyllä. Paisteellahan on aina, se niin kuin paisteen soundikarakteri on ollut tosi omanlaatuiset. 2002, 602, Giant Beatit. Mm. Niissä on kaikissa semmoinen niin kuin, tosi paljon kirkkaampi kuin mitä turkkilaisissa on ollut. Ja siis Paistehän on sveitsiläinen firma, alun perin virolainen firma. Just. Ja paiste tarkoittaa paistetta. Ihan siis niin kuin auringon paistetta. Päivän paistetta. Kyllä. Ja firman perusti Erik
paiste, koola. Näin. Hyvä, hyviä faktoja. Mutta siis, niin siis heillä on ollut tosi pitkään, siis, niin kuin siihenhän se paisteen koko soundimaailma on perustunut. Se, se minkä takia on ollut suosittuja on se, että niillä on ollut tosi omalaatuinen se soundipaletti. Bonhami, Porkkaara, Copeland. Ja sitten vaikka ketä muitakin, mutta siis niinku tämmösi J.R. Robinson, joo. Niin ne on hyvin erilaisia kuin mitä nuo turkkilaiset on aina ollut. Ne on paljon kirkkaampia ja selkeämpiä. Mut ehkä sen takia niinku aika paljonhan studiossa niitä on käytetty. Et sit niinku kun pitää saada semmoista niinku erottelevaa ja semmoista finessiä, niin sit on otettu paisteet. Ja en nyt siis niin kuin, kyllä osaa kyllä sanoa, että kuinka paljon niillä on äänitetty, mutta paljonhan niillä on äänitetty. Joo, on. Niin kuin siis, hittejä. Siis joo, tietenkin varmaan Porcaro nyt ei voi sanoa, vaikka hän oli paisteartisti eläessään ja soitti tosi monia raitoja yli, mitä sillä oli niitä raitoja? 40 000? Ei minä. Ei ollut niin paljon. Hirveän paljon. Mutta paljon oli. Paljon oli. Yli 10 000 raitaa varmaan. No anyway, niin tota, hän kyllä käytti studiossa usein monia muitakin merkkejä. Totta kai. Et ei pelkästään paistetta, mutta livenä aika usein näki kyllä paisteen symbolit sillä. Ja tota niin, tiedän sen, että sillä on ollut chill-sijaaneja aika paljon siellä käytössä. Joo, ne on varmaan jenkit tupannut sillä. Joo, ja sitten totta kai niin kuin kaikki muutkin, niin eihän sillä ole mitään tavallaan, niin kuin, sit kun tehdään musiikkia, joka menee levylle ja jää ikuisesti elämään, niin sitten tehdään valintoja, mitkä palvelee sitä musaa. Niin, tuottaja sanelee, että hei, tämä ei ole nyt hyvä pelti. Niin, ja sitten pitää tarjota semmoinen, mikä soundaa hyvälle. Joo. Mutta niin. Palataanpas aiheeseen niin, taas. Palataan näihin. Niin, siis nämä on ollut mulla kyllä aivan tolkuttoman paljon käytössä nämä. Ja nämä on niin kuin selkeästi, jotenkin tuntuu ainakin käsissä, että nämä on vähän paksummat ja sitten tosi paljon kirkkaammat. Mutta sitten näissä näitä pitää vähän opetella soittaa. Että näitä ei voi soittaa sillä ihan niin huolimattomasti kuin noita tommosia, niin kuin sohjoisempia symbaaleita. Tästä kuuluu kaikki, mitä soittaa. Mutta sitten kun niitä soittaa sillä tosi tarkasti ja semmoisella pieteetillä, niin näistä saa tosi paljon värejä ja erilaisia elementtejä. Ja jopa siis niin kuin musastailista on tullut soitettua hyvinkin erilaisia musastaileja. Onko se nauhoittanut näin paljon? Mitäköhän mä oon näin nauhoittanut? Jotain poitsihommia on kyllä soittanut näin. Nämä oli poitsissa live-setupissakin tosi pitkään. Okay. Olisinkohan mä jotain Antti Poudan juttuja ja jotain Matti Johannes Koivu ehkä tehnyt. No mutta kuitenkin siis nämä on hyvin erilaiset kuin noin. Niin on. Joo. Mitä sä pidit? Sano nyt, kun sä kuuntelit noita, niin kuin, no, varsinkin siis, sitä, miten se... Kyllä mä tykkäsin, ja sä soitit muutamia semmoisia juttuja, joista niin kuin, tuli heti se mieleen yhtymään tiettyyn paikkaan tavallaan. Niin kuin esimerkiksi tämä Rock with You. Rock with You, jossa on tämä legendaarinen J.R. Robinson. Joo, ja tipillä siihen, just tähän päälle, sillä lailla, että ei tänne reunaa ollenkaan. Joo, just näin. Niin ja se on just se soundi tavallaan. Joo, ja siis hyvin semmoinen... Niin kuin, hyvä soundi. Oikein hyvä. Mutta varmasti vaatii tonne, että pitää vähän olla kilsoja takana, että tätä oppii soittaa. Niin tai ainakin tiedostaa sen, että nyt on erilainen instrumentti kyseessä. Kyllä. Joo, hyvä pelti. Seuraava. Seuraava, ja se olikin sitten semmoinen oikein viimeinen oikein mage. Aiko, viimeinen niitti arkku. Tässä on nimittäin niin kuin, nyt sitten kaksi sellaista peltiä. Nämähän ei ole alun perin ollut haitsuja vissiin kumpikaan. Ei. Tässä siis oli, otin ihan tarkoituksen vuoksi, koska nyt kuitenkin haitsuista puhutaan, niin haitsuthan voi periaatteessa olla mitä, ei niitä tarvitse olla haitsuja. Ne voi olla mitä tahansa. Tässä on 16 tuuman scratchi. On Dark-sarjan Busanssi scratchi, 16 tuumanen. Ja sitten on MB20 Heavy scratchi, eikö sokki? On, 16 tuuman. Joo, on 16. Ja tämän mä hommasin tämän parin jollekin rundille, Poetsin rundi, koska mä halusin saada semmoista niinku tosi isoa
semmoista läskiä soundia, mutta sitten mä halusin kuitenkin, että ei niinku kahta tämmöistä kuivaa peltiä, vaan sillä että siellä olisi vähän niinku yläpäätä myöskin mukana. Ja sen takia mä valitsin tämän MB20 Heavy. Ja siis aika useissa haitsuissa muutenkin on sillä että se yläsymbaali on ohkaisempi kuin alasymbaali. Niin nyt se toteutuu tässäkin. Mutta sittenhän näistä yllättäen kuoriutuikin esiin semmoinen Steve Jordan, semmoinen tietynlainen sohjosoundi. Näillä mä oon soittanut tosi paljon, niin kuin just Antti Poudan levyt on, niin siellä on siinä monella raidalla on nämä. Sitten Matti Johannes Koivulla on monella raidalla on nämä. Anna Puun tuolla Nälkäinen sydän, ei kun Rakkaudella levy, mikä äänitettiin Muscle Shoalsissa. Niin nämä oli siellä mukana, nämä päätyi monelle raidalle sielläkin. Nämä on ollut kyllä paljon. Hei, tässä tulee hyviä juttuja, koska niin mä en tiennytkään, että se on äänitetty siellä. Etkö? Eh. Me vuokrattiin se, kun meillä on... Mitä kaikkia levyjä siellä on aikoinaan tehty? Aretha Franklinia ja Curtis Mayfieldi. Aika tämmöistä soul-kamaa. Joo, siis sehän on niinku, Muscle Shoalsihan on niinku tavallaan se etelävaltioiden tavallaan. Kun oli Motown, sitten oli Stax. Ja niillä oli omat rytmiryhmät. Niin sitten oli Muscle Shoalsissa, okay. Alabamassa siellä etelässä. Niin siellä oli sitten... Aistiko sieltä sen, että täällä on tehty jotakin? Kyllä ne sanotaan, että amerikkalaiset osaa sitten kyllä niinku kertoakin. Mutta siis oli siellä paljon semmoista, niinku käytiin... Siellä oli siis semmoinen yksi varasto, missä oli noita nauhoja, siis niinku äänityskakkuja. Ja sitten niissä on aina kirjoitettu, mitä niissä on. Siellä oli aika paljon aika mahtavia levytyksiä, kun ne oikeat nauhat, mihin ne on alun perin äänitetty. Ja ne oli sen takia itse asiassa siellä, että ne digitoi just silloin niitä. Koska nehän menee pilalle sitten vanhetessa, niin ne digitoi niitä raakanauhoja. Mutta siis sitten se oli jännä paikka, siis, koska siellä oli tosi paljon sitä vanhaa, mutta selkeästi ne oli elänyt niin kuin huonon 80-luvun ja 90-luvun alun. Et esimerkiksi niin kuin vanha mikkikalusto, niin siitä oli aika vähän jäljellä. Mikseri oli vaihtunut, paljon soittimia oli lähtenyt sieltä. Ja sit siinä oli kaksi studioa, A- ja B-studio, niin se B-studio niin se oli sillain, niin kuin, ihan sillain projektitasolla. Mutta sitten siellä oli hämmentäviä, siellä oli muun muassa semmoinen vanha semmoinen Celeste piano, siis semmoinen, millä on soitettu niin kuin, esimerkiksi Motownin kiiku, nämä jutut. Niin se kuulosti just siltä, kun 60-luvun kaikki nuo äänitykset kuulosti. Sitten siellä oli se toi piano, millä Aretha Franklin äänitti Natural Womanin, ja se kuulosti just siltä. Just. Ja siis olihan siellä vaikka mitä. Ja kyllähän se mikä oli hienoa, että siellä oli jätetty ne seinät semmoiseksi. Että siellä oli ne vanhat veluuri, seinäkankaat ja kaikki sillä lailla. Ja vanha lattia. Mutta sitten esimerkiksi siellä oli se Echo Chamber, eli tämmöinen siis kaikuhuone. Joo. Niin siitä oli tehty varasto. Näki, niin kuin siellä se katto oli semmoinen aallotettu. Mutta sitten siellä oli jotain romua vaan niin kuin varastoitu sinne. Et se oli, mut käsittääkseni sit sen jälkeen, kun me oltiin käyty niin muutaman vuosi sen jälkeen, niin sitten siihen tehtiin niinku semmoinen tosi iso upgrade ja nyt siellä on niinku ihan eri meininki. Siitä muuten rumpunörtteilystä tuli mieleen, että me mentiin sinne, niin mä lensin siis ison läjän symbaaleita, muutama virveli ja sitten kapulat ja ehkä pedaali. Sen pystyi niinku vielä ottaa mukaan, koska meillä oli tosi paljon kitaroita ja sitten passoja ja tollain. Ja sitten tietysti henkkohtkaamat, kun me oltiin ehkä 2 viikkoa sitä sessiota tekemässä. Niin sitten siellä kävi sillä tavalla, että ne järjesti mulle sinne rumpusetin. Ja sitten se oli ok. Mä sain sieltä se speksit, että okei, tämmönen niin kuin Yamaha Maple Custom. No sitten sieltä tuli Yamaha Maple Custom ja siinä oli jotkut ehkä Emperorit päällä ja sitten mä kävin ostaa Ambassadorit siihen ja vaihdoin ja viritin ne ja sitten ne kuulosti niin kuin modernilta rummulta. Eikä siinä mitään vikaa, siis ihan tosi hyviähän nekin on soittimia. Mutta sitten kävikin niin, että se
soittaja, keneltä se setti oli lainassa sinne studioon, niin tarvikin sen takaisin kesken meidän sessioon. Eli se backline lähti sieltä, se mun setti. No, ei siinä sitten mitään. Mä sitten sen studiomanagerin John Giffordin kanssa sitten pähkäiltiin, että mikä se juttu. Niin, niillä on joku museonäyttely jossain siellä, niin kuin Muscle Shoalsin jossain kaupungin museolla. Niin sanottiin, että siellä on semmoinen joku, että pystytkö sä niin kuin edes päivän tai pari niin kuin soittamaan sillä setillä, että jos he tuo sen sieltä, niin että he hoitaa sitten sulle niin kuin tämmösen, niin, jonkun tämmösen paremman tilalle. Sitten mä sanoin, että no tuokaa vaan. No sit sieltä tulee semmoinen Ludarin 60-luvun setti, missä oli orkkiskalvot, ja sitten mä vaihdoin taas ambassadorit siihen tilalle, ja oli sellainen, niin kuin, että pöts, pöts, bum. Ja sitten se oli sellainen, niin kuin, että tämä on aivan järkyttävän hyvän kuulonen setti just tähän tilaan ja just tähän niin kuin fiilikseen, mitä silloin haettiin. Niin sitten mä soitin sen koko loppulevyn niillä, siinä vintagepannuilla. No sitten lennettiin himaan, sitten meni ehkä muutama kuukausi ja sitten mä saan Johnilta tulee viestiä sillä, että hei motherfucker, että sä viritit nämä rummut, nämä ludarit tänne näin, että we've been using them for all the session after all the sessions after you left here. Että te ette vaan ymmärtäneet, mitkä rummut teillä on siellä museossa. Ja siis nyt edelleenkin nyt kun näkee jotain, jotain kuvia sieltä, mitä niin kuin ihan tyyli, niin ne käyttää niitä. Niitä. Minkä palveluksen sä oot tehnyt niille? Juuri näin. Kyllä mieltä yleensä se, kyllä, ihan että varma. He löysivät sen soittimen sieltä museon ikkunan takaa takaisin käyttöön. Niinpä. Mutta joo, siis paljon oli, se oli ihana reissu muutenkin. Oli kevät, siellä oli kevät jo aika pitkällä. Sitten meillä oli semmoinen iso talo Tennesseejoen varrella, semmoisen peltojen keskellä rinteessä. Ja joka ilta, kun tultiin väsyneenä, niin pysähdyttiin ruokakauppaan ja sitten ajettiin 40 kirkon ohitte, koska se on Bible Belt, niin sinne isolle talolle sinne Tennesseejoen varteen, missä kilpikonna tuiskenteli ja isot proomut meni siitä edestä ja sitten ruvettiin grillaamaan. Okay. Perinteistä amerikkalaista meininkiä. Se oli, mutta siinä sai sitä fiilistä. No ihan varmasti. Mutta tämmöinen tarina tuli näistä. Hei, ihan mahtavaa tarina. Joo. Kiitos kun jaot. Joo, ei, mutta totta kai. Mutta joo. Joo, nämä oli siellä reissulla mukana. Nämä oli siellä reissulla mukana. Mitä sä itse pidit tuosta? Tämä kombohan toimii ihan älyttömän hyvin. Niin, toimii. Että todellakin. Ja niin kuin, että jos sitä referenssiä vähän miettii, että jotain semmoista Jordan, Steve Jordan maailmaa, niin kyllä. Ne osuu ja uppoo kyllä täydellisesti. Tässä jotenkin osu kivasti yhteen, koska tässähän on siis, jos tämmöistä krässihaitsujuttua tekee, niin kannattaa niin kuin kokeilla. Rohkeasti erilaisia. Et niinku, se ei välttämättä ole se, aina se, että se olennaisin tai se semmoinen niinku ensimmäinen intuitio, että nämä nyt toimii, vaan se saattaa olla joku ihan tosi outo pari, mikä toimiikin tosi hyvin yhteen. Aivan. Minkä takia haitsujen tekeminen onkin hemmetin hankalaa. Aivan. Et kun se just saattaa olla, että se outo pari niin, toimii hyvin niin, yhteen. Kyllä. Yllättäen. Niin. Saattaa yllättää. Lähde siinä nyt sitten suunnittelemaan jotain. Joo. Okei, mutta hei, tässähän tämä nyt sitten lyhykäisyydessään tämä meidän testi oli ja niin ei me näistä nyt osata sanoa, mikä näistä oli mukavin ja paras, mutta nämä oli kaikki hyviä. Mun mielestä nämä on tosi laadukkaita kaikki. Joo, että mulla itsellä on oma suosikki ehdottomasti toi Foundry ja sitten toi mikä nyt on viimeisimmäksi tullut. Eli Jatsi. Ei Jatsi, vaan se, mitä me ekana soitettiin, mikä se Extra Dry. Ai niin, se Extra Dry. Extra Dry, niin sitä mä oon nyt aika paljon käyttänyt, että... Mutta se on hyvä, kun on muutama vaihtoehto. Mullakin on nyt 5 eri haitsua, mitä mä käytän ja sekoittelen niitä. Mä en tiedä, kuinka ne toimii. Oletko paljon käyttänyt esimerkiksi niin, että sä oot sekoitellut eri sarjojen peltejä keskenään? Hyvinkin ja, paljon. Ja tuleeko niistä yllättäviä komboja? Joo, tulee joo. Joo, onhan se tosi paljon. Onhan tässäkin siis. No tämä nyt on esimerkki, tietysti niin. Hyvä esimerkki, koska tämä on niin ihan... Mutta jos niin ajatellaan, että sulla nyt on ihan perushaitsuja, joo, ja sä niitä vaan ja sitten niin kuin, aika usein tulee niin kokeiltua, varsinkin jos hakee jotain tiettyä soundia vaikka studiossa, niin ottaakin 2 yläpeltiä. Tai vaihtaa alapellin johonkin vähän ohkaisempaan tai paksumpaan. Niin se muuttaa tosi paljon sitä soundia. Niin, ja varmaan jos soittaisi 2 alapeltiä päällekkäin. No niin sitäkin on tullut kokeiltua. Se on aika rajun kuulonen. mutta on sitten tullut kokeiltua. Joo, tosi heavy.
Se on todella heavy. Mutta joo, siis paljon. Siis kannattaa ehdottomasti niinku testata, että ehkä sillä on mitään väliä, vaikka ne olisi eri merkkisiäkin, niin mitä sillä on merkitystä. Niin, just saattaa löytyä toimiva komponentti. Niin, niin. Mutta nämä oli nyt Mindleja. Nämä oli Mindleja, joo. Ja siitäkin syystä, kun sä oot Mindle-artisti itse, niin, kyllä. Niin oli mukava saada. Since 2004. Okei, hei, aika kauan jo. Ensi vuonna tulee 20 vuotta. Jumat suikka. Eikö se ole aika moista? Oh, oh. Sama juttu näiden tyyppien kanssa. No niin, siinä on toinen sitten kanssa. Mutta niin kuin, oli hyvä saada sut tänne tekemään testiä ja vähän puhumaan näistä. Niin nyt saa katsojat sitten tämmöistä hyvää faktaa. Niin, kyllä. Ja sitten keskineräisiä mielipiteitä tai keskivertomielipiteitä. Hyvää faktaa ja keskivertomielipiteitä. Niin, no mutta ei se mitään. Se on pääasi, että jotakin tulee. Ja ennen kaikkea pääsitte itse kuuntelemaan, mitä nämä kuulostaa. Jarihan soitti aika lailla samalla meiningillä kaikki. Kyllä mä yritin jo, paitsi tämä oli sellainen, oli koska mutta tässä on niin tietty joo, soundi. Kyllä. Mutta joo, mä yritin soittaa sillain, niin kuin samanlaisia juttuja, että ne erot. Ja sitten kannattaa tehdä sillä tavalla, että hyppii niin kuin sillain keskeltä toiselle. Että kyllä. Et tavallaan siinä kaikista parhaiten selviää ne erot. Just näin. Ja kuulokkeet päähän. Niin, se on myös hyvä, koska niin kuin siinä, ja silloin ilman häiriötekijöitä myöskin kuunnella se, että ei ole koko ajan toinen jalka on, tai käsi on tuolla somessa. Mm. Kyllä. Joo, kannattaa kuunnella kaikki läpi ja ottaa omat mielipiteet siitä, että miltä ne omaa korvaa kuulostaa. Just näin. Kiitos Jari. Kiitos Pekka. Kiitos yleisölle. Kiitos siihen teille, kun olette jaksanut kuunnella meidän löpinöitä täällä näin. Niin just. Palataan tähän rumpujuttuihin.